Pyydetään aluksi, että rukouksen henki, Jumalan pyhä henki ja Jeesus Kristus opettaisi meille, mitä on todellinen rukous. Jeesuksen nimessä, aamen. Sanotaan, että rukous on sisimpämme hengitystä kohti Jumalaa. Rukous onkin hengellisen elämämme elinehto. Aito rukous edellyttää uskoa Jumalaan. Rukous on näin ilmausta Jumalan ja ihmisen välisestä yhteydestä. Rukouksessa ihmisen tarpeet muutetaan sanoiksi, myös ajatuksiksi. Rukous saattaa siis ilmetä myöskin sanattomanakin hengen huokauksena. Sisällöllisesti rukous voi olla pyyntöä, esirukousta, kiitosta ja ylistystä. Kun tarvitsemme Jumalan apua, me anomme ja pyydämme häneltä elämämme tarpeita. Se lienee yleisin rukouksen muoto. Kun rukoilija on saanut kokea Jumalan armon osakseen, hän alkaa vähitellen rukoilla myös muiden puolesta. Hän suorittaa silloin esirukouspalvelua. Tämän myös tulee olla Jumalan lapsen työtä. Se on kaikille tarkoitettu. Rukoukseen kehottaa Jumalan sana. Siihen on annettu Jeesuksen esimerkki. Esirukouksen kohteita on Raamatussa annettu runsaasti. On rukoiltava kuninkaiden ja esivallan puolesta, Israelin. On otettava mukaan kaikki ihmiset, palvelijat, ystävät, sairaat, viholliset, epäluotettavat ystävätkin. Esirukouksen pyytäjät, langennut kristitty, Herran palvelijat, pyhät, isännät, lapset, maanmiehet, vainoojat, kadehtijat ja panettelijat, ja ne, jotka napisevat Jumalaa vastaan, lähimmäiset. Kaikki he on alistettava esirukousten kohteeksi. Esirukous tuo siunausta rukoilijalle. Sen laiminlyöminen on synti. Rukous voi olla myös yhteistä. Apostolien teoissa, sen luvussa 20 ja 36 on kirjoitettu, näin puhuttuaan Paavali polvistui ja rukoili yhdessä toisten kanssa. Kauneimmillaan rukous voi olla silloin, kun yhteisessä tilaisuudessa joku rukoilee spontaanisti hengen johdatuksessa. Raamattu kehottaa yhteiseen rukoukseen. Sen kuulemiseen taivaassa on lupaus. Se tuo siunauksen ja iloa. Rukousaiheita. Rukous voi olla ajallisen ja hengellisen siunauksen pyytämistä. Armon ja laupeuden anomista. Kun rukoilemme, on hyvä muistaa, että vanhurskaan rukous voi paljon. Totinen rukoilija on Herralle mieleen ja kestävä rukoilija saa kokea myös vastauksen. Jumala odottaa, että me kiitämme häntä elämämme lahjoista. Kiitämme, kun olemme saaneet jotakin Jumalalta. Mutta kun me ylistämme, me palvomme ja kunnioitamme häntä sellaisena kuin hän on. Kun meidän rukoukseemme liittyy sanat tapahtukoon sinun tahtosi, rukous on saavuttanut korkeimman muotonsa. Tahtomme alistuu täydellisesti Jumalan tahtoon. Ja tämä on se uskallus, joka meillä on häneen, että jos me jotakin anomme hänen tahtonsa mukaan, niin hän kuulee meitä. Ja jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, mitä ikinä anommekin, niin tiedämme, että meillä on myös kaikki se, mitä olemme häneltä anoneet. Jos te pysytte minussa
ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Jeesus kehottaa rukoilemaan hänen nimessään. Kun me rukoilemme näin, me vetoamme siihen, että olemme Jeesuksen omia. Mitä te minun nimeeni vedoten pyydätte minulta, sen minä teen. Kaikkein valtavin ja rakkaudellisin on Jeesuksen oma ylipapillinen rukous puolestamme. Minä rukoilen, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Niin tulee heidänkin olla yhtä meidän kanssamme, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Rukouksella on voima, kun se tapahtuu uskossa. Tällaista rukousta tarvitaan muun muassa sairaiden puolesta. Jaakob kirjoittaa, jos joku teistä on sairaana, kutsukoon hän luokseen seurakunnan vanhimmat. Nämä voidelkoon hänet öljyllä Herran nimessä ja rukoilkoot hänen puolestaan. Ja rukous, joka uskossa lausutaan, parantaa sairaan. Herra nostaa hänet jalkeille, ja jos hän on tehnyt syntiä, hän saa sen anteeksi. Tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, jotta parantuisitte. Vanhurskaan rukous on voimallinen ja saa paljon aikaa. Elia oli samanlainen ihminen kuin me. Hän rukoili hellittämättä, ettei sataisi, eikä maa saanut sadetta 3,5 vuoteen. Ja kun hän taas rukoili, taivas antoi sateen ja maa tuotti jälleen hedelmää. Rukouksen nimiä. Rukouksella on Raamatussa monia nimiä. Sitä saatetaan sanoa silmien nostamiseksi, sydämen kohottamiseksi, rukoukseksi Jeesuksen nimessä, Herralle huutamiseksi, taivaan puoleen huutamiseksi, Herran kasvojen etsimiseksi, sielun ylentämiseksi, sydämen vuodattamiseksi, Herran avuksi huutamiseksi, Jumalan eteen astumiseksi, armon rukoilemiseksi, Jumalan etsimiseksi. Rukous voidaan sitten esittää seuraavilla tavoilla. Ensinnäkin Jumalalle, Kristuksen kautta, uskossa, koko sydämestä, hengessä ja totuudessa, Jumalaan luottaen, harkiten, pyhin käsin, uskalluksella, hartaasti, yötä päivää joka paikassa, kaikessa, ilman vihaa ja epäilystä, Kristukselle, pyhässä hengessä, sovinnollisessa hengessä, puhtaasta sydämestä, hengessä, ymmärryksessä, luopuen omasta tahdosta, vilpittömiltä huulilta pyytäen rukouksen kuulemista, nöyrästi hellittämättä lakkaamatta. Oikea rukous vetoaa Jeesuksen lupauksiin, Jumalan lupauksiin, Jumalan liittoon, Jumalan uskollisuuteen ja vanhurskauteen, Jumalan armoon. Rukoukseen voi Raamatun mukaan liittyä katumusta, synnin tunnustusta, itkua, paastoa, valvomista, maltillisuutta ja kiitosta. Mutta kun me rukoilemme, meillä täytyy olla luja luottamus, että rukouksemme kuuluu. Katolisessa kirkossa on joskus sanottu, ettei kukaan voi olla aivan varma siitä, kuullaanko rukouksia. Luther oli sitä mieltä, ettei tämän vuoksi katolisessa kirkossa ole rukoiltu vielä yhtään rukousta, koska oikeaan rukoukseen tulee liittyä varmuus. Se oli hänen kantansa.
Miten ja milloin rukoillaan? Voidaan rukoilla kasvot maata vasten, polvillaan, seisoin, ojennetuin käsin, kohotetuin käsin. Määrätystä asennosta ei Raamatussa ole mitään ehdotonta määräystä. Paavali tahtoi, että miehet rukoilevat kohotetuin käsin. Tämäkään ei ole ainoa tapa. Kun me rukouskammiossa rukoilemme salassa, voimme käyttää polviasentoa, kenelle se on mahdollista. Sellainen kuvaa nöyrää asennetta Jumalan edessä. Kun rukoilemme ristimällä kädet, tämä on keskiaikainen perintö, se kertoo, että olemme irrottaneet kätemme työstä ja muusta askareista ja ulkoisestikin keskittyneet rukoukseen. Hebrealaiskirjeessä on annettu kehotus aloittaa uudelleen väsähtänyt rukouselämä. Siinä puhutaan rukousasennosta. Ojentakaa hervonneet kätenne ja rauenneet polvenne. Kun sana kehottaa rukoilemaan lakkaamatta, se antaa samalla vapauden rukousasennon suhteen. Tässäkin asiassa on uskovilla paljon orjan mieltä. Lakkaamatta tarkoittaa, että meillä on jatkuva rukouselämä. Tulee siis rukoilla vuoteessa, kulkuneuvoissa, työssä ja vapaa-ajan harrastuksissa. Tulee rukoilla aamuin, päivällä, illoin, öin, eikä tule antaa minkään estää sitä. Voidaan mainita myös hengessä rukoileminen, eli jos jollakin uskovalla on kielillä puhumisen armolahja, hän voi keskustella Herran kanssa tuolla kielellä, jonka hän on saanut. Paavali sanoo tästä näin. Sillä kielillä puhuva ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Ei häntä näet kukaan ymmärrä, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Kielillä puhuva rakentaa itseään, mutta profeetoiva rakentaa seurakuntaa. Tuo on arvokas lahja, joka antaa käyttäjälleen paljon siunausta. Meitä rohkaisevat rukoilemaan Isän, Jumalan ja Jeesuksen Kristuksen, Herramme lupaukset. Kun me väsymme välillä rukouselämässämme, olemmehan itsessämme vain maan tomua ja heikkoa lihaa, saamme pyytää rukouksen henkeä avuksemme. Tämä henki on Herran vuodattama. Hän vaikuttaa uskovien rukouksissa, vapauttaa orjuuden hengestä ja todistaa lapseudesta. Pyhä henki auttaa meitä heikkoudessamme ja rukoilee oikein puolestamme. Tärkein rukouksemme on Isä meidän rukous. Tässä rukouksessa me pyydämme, että Jumalan, Isämme nimi tulee pyhitettyä, eli erotettua kaikesta muusta. Emme palvo ketään muuta kuin häntä. Me rukoilemme, että hänen valtakuntansa tulee keskellemme ja asuu meissä sisäisesti. Se tarkoittaa, että pyydämme herätysaikoja kotiimme, seurakuntaamme ja kansamme keskuuteen. Rukoilemme, että saamme kuolla itsellemme niin, että Jumalan tahto meissä toteutuu. Rukous lupaa, että saamme häneltä maallisetkin tarpeemme. Pyydämme, että hän antaa pojassaan meille syntimme anteeksi. Hän antaa meille voiman antaa anteeksi vihollisillemmekin, että mekin voisimme saada anteeksi. Hän ei salli rukouksen mukaan yli voimiimme käyviä kiusauksia, vaan hän päästää meidät pahasta. Vetoamme tässä rukouksessa siihen, että hänen on valtakunta ja hänen on voima, jota me pyydämme itsellemme, ja kaikki kunnia iankaikkisesti. Ja kun sanomme aamen, se merkitsee totisesti näin on tapahtuva.
Emme saa elää ja toimia niin, että rukouksemme estyy. Tämä voi saada aikaan esimerkiksi pinnallisuutemme ja epäuskomme. On kirjoitettu: jos kuitenkin joltakulta teistä puuttuu viisautta, pyytäkööt sitä Jumalalta. Hän on saava pyytämänsä, sillä Jumala antaa auliisti kaikille ketään soimaamatta. Mutta pyytäköön uskossa, lainkaan epäilemättä. Jos epäilee, on kuin meren aalto, jota tuuli ajaa sinne tänne. Älköön sellainen luulko saavansa Herralta mitään. Kahtaalle horjuva ihminen, epävakaa kaikessa mitä tekee. Myös anteeksi antamaton ja syyttävä mieli on este rukouksen kuulemisen. Muistammehan, että emme voi elää Herrallemme omin voimin. Meidän on tämä vuosi saatava kaikki, mitä Jeesus Kristus meiltä odottaa häneltä itseltään. Ja tähän me tarvitsemme rukousta. Olemme kerta kaikkiaan niin heikkoja, jopa kokonaan hengellisesti kuolleita, että emme voi elää hengellistä elämää, jos emme saa sitä häneltä. Kaikessa on turvauduttava häneen. Emme saa kokea orjallisuutta, vaikka emme ole itsessämme mitään. On suuri siunaus olla itsessään mitätön ja samalla tietää, että on rakastettu hänessä. Kun väsymme rukouksessa, saamme sanattomin huokauksinkin lähestyä häntä. Kun väsymme elämässämme, saamme huutaa häntä avuksi. Hellittämätön rukous kuullaan. Usein juuri hätä on se, joka ajaa meitä hellittämättömään rukoukseen. Silloin ei enää takerruta muotoseikkoihin, vaan huudetaan Herraa avuksi täydestä sydämestä. Emme saa toki missään vaiheessa kiusata Jumalaa ajatellen, että uskomme häntä vasta sitten, kun hän vastaa rukoukseemme toivomallamme tavalla. Hän vastaa kyllä ja juuri oikealla tavalla. Kauniin vertauksen hellittämättömästä rukouksesta Jeesus on antanut Luukkaan evankeliumissa. Ja hän puhui heille vertauksen siitä, että heidän tuli aina rukoilla eikä väsyä. Hän sanoi: erässä kaupungissa oli tuomari, joka ei peljännyt Jumalaa eikä hävennyt ihmisiä. Ja siinä kaupungissa oli leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luoksensa ja sanoi: auta minut oikeuteeni riitapuoltani vastaan. Mutta pitkään aikaan hän ei tahtonut, vaan sitten hän sanoi mielessään: vaikka en pelkää Jumalaa enkä häpeä ihmisiä, niin kuitenkin, koska tämä leski tuottaa minulle vaivaa, minä autan hänet oikeuteensa, ettei hän lopulta tulisi ja kävisi minun silmilleni. Niin Herra sanoi: kuulkaa, mitä tuo väärä tuomari sanoo. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat? Ja viivyttäisikö hän heiltä apuansa? Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Kuitenkin, kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Ja meillä oli tämä Elian esimerkki hellittämättömästä rukoilijasta. Äsken siitä jo puhuimmekin. Mitä siinä tapahtui? Elia oli ihminen yhtä vajavainen kuin mekin. Ja hän rukoili rukoilemalla, ettei sataisi. Eikä satanut maan päällä 3,5
vuoteen, eli 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Ja hän rukoili uudestaan, ja taivas antoi sateen ja maa kasvoi hedelmänsä. Tämä on annettu meille muistutukseksi, että niin Elias, joka oli vajavainen niin kuin mekin, mutta rukouksella hän sai valtavia aikaa. En nyt lue koko tuota kohtaa, miksi Elia näin rukoili, mutta se oli tarpeellista. Ja hän oli kuitenkin niin vakuuttunut siitä, että Herra kuulee tuon rukouksen, että kun sitten hän alkoi rukoilemaan sadetta, niin hän sanoi aina palvelijalle, menepä katsomaan joko sataa. 7. kerralla taivaanrantaan ilmestyi pieni pilvi. Ja hän lähetti palvelijansa kertomaan kuninkaalle ja sotaväelle, että nyt kiireesti kotiin alkaa, kohta tulee vettä taivaan täydeltä. Ja kaikki se toteutui. Kun me haluamme siunauksen virtaavan elämäämme, meidän tulee viettää paljon aikaa rukouksessamme. Sillä millaisia me olemme rukouselämässämme, sellaisia me olemme kristittyinä. Kun aloitamme työmme, pyydämme Herralta siunausta työhömme. Kun päätämme työn, kiitämme häntä kaikesta. Ellemme niin tee, työmme on hutiloiden tehtyä. Tällaisen rukouselämään sanakin kehottaa. Mitä teettekin sanoin tai teoin, tehkää kaikki Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen hänen kauttaan Jumalaa, Isäämme. Kun Jumala tahtoo, että rukoilemme, hän alkaa opettamaan meille rukousta. Tuolloin hän antaa meille ahdistusta, kärsimystä, kipua ja sairautta ja monia ongelmia. Me hätäännymme. Ja kun emme saa apua mistään inhimillisestä, alamme huutamaan Jumalaa avuksi. Ja se oli kaiken tarkoituskin. Emme yleensä pyydä apua ennen kuin on hätä. Vain näin me opimme rukoilemaan oikein. Hätämme vie meidät Jumalaa lähelle. Jesaja, vanhan liiton eräs profeetta, opettaa meitä näin. Vaikka Herra suo sinulle vain kapean leivän ja niukasti vettä, hän, sinun opastajasi, ei enää kätkeydy. Omin silmin sinä saat nähdä hänet. Aina kun olet eksymässä tieltä, milloin oikeaan, milloin vasempaan, sinä omin korvin kuulet takaisin ohjeen. Tässä on tie, kulkekaa sitä. Tällaista ohjetta meidän tulee kuunnella. Voimme hiljaisesti kuulla sen korviimme, kun Herra neuvoo meitä oikealle tielle, siinä pysymään. Vaikka mielellämme poikkeaisimme, milloin oikealle, milloin vasemmalle. Siksi on hyvä olla rukouksessa myös hiljaa, hyvin hiljaa. Silloin voimme kuulla, kun Herra puhuu. Hän puhuu suloisesti meidän korviimme. Itse minä iloitsen siitä, että joskus kun tuonne sielunhoitoon tulee joku ihminen, niin Herra sanoo minulle pari sanaa, eli kertoo, mikä sitä ihmistä vaivaa. Ja silloin autettavakin voi olla ihmeissään. Mistä sinä sen tiedät? No enhän minä sitä tiedä. Mutta Herra juuri äsken sanoi niin. Eli voi sanoa hoidettavalle, katsos, sinulla on tuollainen, jota sanotaan yliminäksi. Sellainen sinussa oleva
henki, joka komentaa sinua ja vaatii sinulta mahdottomia suorituksia. Vaatii sinulta lain täyttämistä, vaikka ei kukaan siihen yllä, ja sinä olet niin väsynyt ja uupu. Kun tällaisilla sanoilla voi auttaa ihmistä, niin se menee niin kuin sinne ytimiin. Ihminen voi tulla autetuksi. Usein meillä on kuitenkin niin ikävä pois sieltä ja kiire pois sieltä rukouksesta. Meillä on niin vähän aikaa siihen. Emme ehdi kuunnella, kuinka suloisesti Herra voi puhua tunnollemme. Emme saa siis heti paeta rukoushetkestämme, kun olemme äkkiä höpisseet hänelle jotkut suurimmat hätämme. Silloin Herran ei tarvitse murehtien todeta, siellä se minun lapseni menee, tuo kiireellisen ajan kiireinen lapsi. Ei hän joutanut nytkään kuuntelemaan, vaikka minulla olisi ollut hänelle niin paljon puhuttavaa. Olisin halunnut kertoa hänelle, kuinka paljon minä häntä rakastan. Minun on niin ikävä sinua, lapseni. Mutta ei lapsi jouda välttämättä kuunnella, on kiire päivän askareihin. Siksi hiljentyminen suuren majesteetin edessä antaa suuret siunaukset hiljentyjälle. Rukous on rakkautta. Rukouselämän tulee olla aina rakkaudesta syntyvää. Siinä ei saa olla mitään lakisääteistä yrittämistä. Sellaiseen rukoilemiseen väsyy sen sijaan, että se voisi antaa uusia voimia. Rukouksen tulee olla voimien lataushetki. Rukous on kuin akkulaturi, jonka avulla tyhjäksi mennyt akku ladataan uudelleen käyttökuntoon. Ja taas koneet käynnistyy. Monet pyhätkin rukoilijat ovat kuitenkin kokeneet, että rukous on usein niin kuin vastavirtaan soutamista. Täälläkin on varmaan joku, joka on kokenut sen sillä lailla. Se on jollakin lailla työlästä ja huomaa palanneensa alkuun, jos välillä hellitti. On ollut vaikea keskittyä, ajatukset karkaavat. Herännäissaarnaaja Aku Räty sanoi, että se on ihmeellinen tuo Isä meidän rukouskin. Kun sitä rukoilee, niin ehtii sen aikana käydä Amerikassa. Ajatukset ovat ehtineet jo sitten, vaikka New Yorkiin asti. Väsynyt ihminen, väsynyt rukoilemaankin, voi olla vain hiljaa Herran edessä. Mutta voi myös tapailla Herran nimeä. Usein tuo huokailu asettuu rukoilijan hengityksen mukaan. Ei välttämättä osaa muuta sanoa kuin Herra, Herra. Ei ole muuta sanaa tai joku muu sana. Mutta Isä tietää kaiken. Aito rukous voi olla, niin kuin äsken tuossa todettiin, monologin eli yksinpuhelun sijasta dialogia, kaksinpuhelua, jossa Herrakin on mukana ja puhuu ja neuvoo ja opettaa. Sellainen toki vaatii kyllä opettelua ja hiljaisuutta ja ajatusten kiinnittymistä Jumalaan. Sisäinen melu, meidän sisäisen elämämme ja ajatusten melu on pahempaa kuin ulkoinen. Mutta Herra on joka tapauksessa valmis keskusteluun. Ja onhan meidät kutsuttu opettelemaan. Älä pidä kuitenkaan itseäsi huonona rukoilijana, jos dialogi sinun rukouksestasi vielä puuttuu. Ei sekään saa olla mikään vaatimus.
Ainoa on se, että huudamme Herraa avuksemme. Ja meillä on lupauskin. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Mutta voimme kyllä kuullakin Herran äänen. Koemme silloin oikean maun, niin kuin psalmin kirjoittaja. Kuinka makeat ovat minulle sinun lupauksesi. Ne ovat hunajaa makeammat minun suussani. Me tarvitsemme rukousta myöskin kiusausten voittamiseksi. Jos saamme elää hengen yhteydessä, saamme vedota Kristukseen ja hänen nimeensä. Hän on kiusausten voittaja. Ja on hyvä rukoilla jo ennen kuin olemme kiusausten keskellä. Meillä kun ei ole itsessämme voimaa niiden voittamiseksi. Saamme siis opetella rukouksen kautta käyttämään Jumalan voimaa. Saamme pyytää, äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Kun elämme Herraa lähellä pitäen itseämme synnille kuolleina ja saamme olla kasvamassa Jeesuksen Kristuksen yhteyteen, saamme tuolloin omistaa voiton synnistä hänen väkevyytensä voimassa. Niin lupaa meille Efesolaiskirjeen kirjoittaja. Näin me olemme, ystävät, opetelleet rukoilemaan. No ei tietenkään niin, että juuri tänä iltana olisimme vasta oppineet rukoilemaan. Mutta jos tässä oli joitakin neuvoja rukoilevalle ihmiselle, hyvä on. Mutta olkoon rukous sinulle aina rakkautta, ei minkään lain vaatimusta. Virvoittukoon sielusi, kun rukouksen hengessä viet tarpeesi Herralle. Herra, olemme tässä olleet hetken rukouksen äärellä. Herra, opeta meidät ymmärtämään sitä, että ilman rukouselämää sinun kanssasi ei ole mitään. Joudumme eroon sinusta, kuivetumme ja menetämme ne siunaukset, jotka meillä ehkä kerran oli. Opeta siis meitä sellaiseen rukouselämään, että olemme aina ja alati sinun kanssasi, yhteydessä sinuun, niin kuin Jeesus Kristus oli Isän kanssa koko ajan, niin saamme voiton. Aamen. Hiljennytään vielä Herran eteen ja otetaan vastaan siunaus. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.